Niin rakkaat ystävät, tämä raamattoluento on sen kaltainen, että tähän en juurikaan pysty tähän alkuunkaan keksimään minkäänlaista kevennystä, kun me lähdemme nyt sellaiseen suuntaan, joka on alaspäin, Kristuksen rakkauden syvyyteen. Itse asiassa sinne ihan pohjalle, jonka alemmas ei pääse, tai ei enää voi päästä. Me eletään kaikessa muussa kuin tämmöisessä pohjatunnelmissa tässä ajassa, tällaisessa hyvinvointiyhteiskunnassa, missä olemme. Ja täällä helposti syntyy sellainen harhakuva, että kristitty ihminen sitten ainakin voi elää täällä hyvin tasapainosta ja onnellista elämää, kun muukin hyvinvointi on niin suurta. Ja Jumalan ihminen, joka vaeltaa Herraa palvelleen, niin voi sitten saa sitäkin suuremman siunauksen tässä ajassa. No, tämä kuva ei varmaan pidä paikkaansa. Ei ainakaan silloin, jos me tahdotaan seurata Kristusta hänen sanansa pohjalla ja hänen sanansa todesta sydämessämme saaden. Jokainen on varmaan uskossaolo aikana huomannut, kuinka elämään mahtuu monenlaisia vaikeuksia ja ahdistuksia ja vastoinkäymisiä ja onnettomuuksia ja sellaisia tapahtumia, joita myös Raamatun monien henkilöiden elämässä tapahtuu, kun me niitä sieltä luemme, varsinkin Vanhasta testamentista, mutta myös Uudesta. Ja tämä hetki, jossa nyt puhun Kristuksen rakkauden syvyydestä, niin on tarkoitettu varsinaisesti niille, jotka kokevat sitä, että Jumala on mennyt kauemmas, Jumala on loitontunut johonkin. Hän ei ole niin lähellä kuin haluaisin. Tuntuu enemmän siltä, että on tullut unohdetuksi tai joskus jopa hylätyksi. Joiden silmistä Jeesus on kadonnut jonnekin ja sitten sellaiset tunnot valtaavat mielen, että Jumala on jotenkin jättänyt pienen ihmisen yksin harhailemaan pimeitä polkuja täällä. Ja puhun siis niille, jotka kokee olevansa Jumalan unohtamina yhä suuremmassa pimeydessä. Niille, jotka ahdistus on niellyt syviin syövereihin, eikä Jumala vastaa, eikä tunnu kuuntelevan ja kuulevan meidän avunhuutoja, eikä meidän rukouksia. Enkä mä tarkoita näillä tietenkään niitä ihmisiä, jotka eivät Kristusta vielä ole oppineet edes tuntemaan ja ovat siksi pimeydessä, vaan nimenomaan meitä, jotka emme mitään muuta haluaisi kuin olla lähellä Jeesusta ja kuitenkin olemme painuneet johonkin tilaan ja joutuneet sitä kautta syviin ahdistuksiin ja pimeyteen. Tällaisia ihmisiä Raamattu tuntee hyvin paljon ja monet psalmien kirjoittajat ovat kirjoittaneet juuri tästä samasta. Ihmisiä, jotka huutaa Herraa avuksi, mutta Herra on vaiti. Ja tällaisten syvien tuntojen ahdistamille haluaisin ihan varmasti vakuuttaa sen, että Kristus saattaakin olla tällaisissa tilanteissa äärimmäisen lähellä. Kristuksen evankeliumin mittasuhteisiin kuuluu armon huikaiseva laajuus, pituus ja korkeus. Mutta tänään katsotaan siihen, että se on myöskin äärettömän syvä, pohjattoman syvä, käsittämättömän syvä tunkeutuessaan ihmisen mittaamattomaan syntisyyteen ja syvyyteen keskelle suurintakin pimeyttä. Mä asun Kokkolassa. Ja tämä nykyinen Kokkolan kirkko on rakennettu vuonna 1960. Vanha puukirkko paloi
ja tämä uusi tuli tilalle. Ja tälle annettiin sitten nimi, latinankielinen nimi, De Profundis. Se on psalmista 130, sen ensimmäinen sana latinan kielellä. Ja tuo psalmihan alkaa sanoilla, syvyydestä minä huudan sinua, Herra. Siis tämä nimi on syvyydestä. Tämä kirkon katto on hyvin korkeammalla kuin mitä tämän salin katto. Ja siellä on tällainen profiili, tämmöinen lasiprofiili, tämmöinen aaltomainen. Se kuvaa meren aaltoja. Ja me, jotka siellä kirkossa istumme, olemme siellä aaltojen alla jossain hyvin syvällä pohjassa. Juuri niin kuin profeetta Joona oli siellä meripedon tai kalan vatsassa, merten syvyydessä. Ja kun me olemme siellä, mä olen joskus ajatellut, kun me olemme siellä pohjalla, niin me olemme kaikki kuulijat, kaikki ihmiset, jotka siellä on samalla tasolla. Ja se taso on pohja. Ja jos siinä on kallio alla, niin sen alemmas ei enää pääse. Eikä koskaan ole sellaista ajatusta, että Jeesus tulisi, jos Jeesus tulisi sinne kirkkoon, että hän tulisi sinne johonkin katolle huutamaan sieltä, että hohoi, että tulkaa tänne ylös ja alkaisi neuvomaan, kuinka tänne pääsee. Vaan hänkin on siellä alhaalla pohjalla, koska hän tahtoo aina olla siellä, missä hänen rakkaansa ovat. Kun patriarkka Jaakob aikoinaan tunsi kuolemansa lähestyvän, kutsui hän poikansa ja siunasi heitä. Rakkaimmalle pojalleen Joosefille hän lupasi Jumalan siunauksia ylhäältä taivaasta, mutta myös siunauksia alhaalta syvyydestä. Tämä Joosefin siunaukseen sisältyvä sana syvyys, tehom hebreaksi, mainitaan jo Raamatun alussa ensimmäisen Mooseksen kirjan toisessa jakeessa. Maa oli autio ja tyhjä ja pimeys oli syvyyden päällä. Ja Jumalan henki liikkui vetten päällä. Ja tähänkin viitaten apostoli Paavali näitä asioita miettiessään tai kirjoittaessaan ensimmäisen korinttolaiskirjeen toisessa luvussa sanoo näin. Sen, mikä maailmassa on halpasukuista ja halveksittua, sen Jumala valitsi. Sen, joka ei mitään ole, tehdäksensä mitättömäksi sen, joka jotakin on. Eli Jumala valitsee sen, joka on arvoton, joka on autio ja tyhjä, joka on itsessään täysin pimeä ja kaikessa hengellisyydessään syvyydessä, siis siellä pohjalla. Olisikohan Jumalan rakkauden tuntemisen opetteluun parempaa tapaa olemassakaan kuin olla siinä tilassa, kun me tunnemme olevamme syvyydessä ja pimeydessä? Tämän puheen tarkoituksena onkin ihmetellä sitä, miten syvyys, pimeys ja Kristuksen suuri rakkaus liittyy toisiinsa. Tämä Herran pimeys on sellainen hengellinen tila, johon Jumala kaikessa viisaudessaan on aikanaansa vienyt myös monet Raamatun ihmiset vain sen tähden, että hän saa sen kautta heidän uskonsa lujittumaan. Ja tapahtuu tämän pimeyden tai pimeydessä. On nimittäin niin, että Pyhä Henki tekee työtä silloinkin, tai uskaltaisiko sanoa, että ehkä juuri silloin, kun me olemme joutuneet hylätyiksi ja yksinäisyyteen hengelliseen erämaahan, keskelle elämän ahdistavimpia kokemuksia ja syvimpiä syntejä. Ja ainakin tunteiden puolesta kauas Jumalasta.
On selvää, että me uskovinakin kammotaan ahdistuksia, emmekä koskaan haluaisi nähdä edes oman turmeluksemme pintavesiä, saatikka sitten katsella sinne jonnekin vielä syvemmälle. Joosefille luvatut siunaukset syvyydestä kuulostavat meistä aika kauheilta. Apostoli Paavalille ne eivät olleet samalla tavalla kauheita, sillä hän kirjoittaa toisen korinttolaiskirjeen 12. luvussa ja jakeessa 10. Sen tähden minä olen mielistynyt heikkouteen, pahoinpitelyihin, hätään, vainoihin, ahdistuksiin, Kristuksen tähden. Sillä kun olen heikko, silloin minä olen väkevä. Hän siis katsoo Kristusta ja Kristukseen, eikä hän katso sitä, mikä on ihmisen, vaan sitä, mikä on Kristuksen. Tällainen hylätyksi tulemisen vaikea kokeminen voi kuitenkin parantaa ihmistä hengellisesti ehkä tehokkaammin kuin mikään muu tai minkään muun tyyppinen siunaus. Todellinen parantuminen ja jonkinlainen tämmöinen helpottuminen tai vapautuminen, syvällinen vapautuminen avautuukin vasta perusteellisen syyllisyyden ja pimeyden ja hyljätyksi tulemisen kokemuksen kautta. Sen on osoittanut niin monet Raamatun kertomukset niistä ihmisistä, joiden elämään Jumala on astunut. Johanneksen evankeliumin ensimmäisessä luvussa kerrotaan Jeesuksesta, kuinka me katselimme hänen kirkkauttaan, sen kaltaista kirkkautta, kuin ainokaisella pojalla on isältä, ja hän oli täynnä armoa ja totuutta. Kuitenkin sitten, kun Jumalan suuri sovituksen hetki koitti ja ihmiskunnan syntien kantaminen ja laskeminen Kristuksen päälle oli tapahtumassa, niin silloin Jumala sammuttaa Golgatalta valot. Evankeliumissa kerrotaan, kuinka kuudennella hetkellä, siis keskipäivällä kello 12, tulee pimeys yli kaiken maan ja sitä kestää hamaan 9. hetkeen saakka. Kristuksen kirkkaus peitetään pimeyteen. Jeesus menee sitten syvyyteen maan alimpiin paikkoihin ja pimeys, mikä on syvyyden päällä, verhoaa hänet. Me emme tiedä, mitä siellä tapahtuu, eikä siitä Raamatussa kirjoiteta, eikä kerrota. Sovituksen suurta salaisuutta ei ihmissilmille näytetä, mutta siitä voi edes vähän oppia tuntemaan. Tätä voi vähän oppia tuntemaan, kun Jumala jättää meidät keskelle pimeyttä ja syvyyteen, johon me jäämme Kristuksen kanssa, tunnemme sitä tai emme. Sillä pimeässä alkaa sitten vähitellen jollakin tavalla hahmottaa Jeesuksen muotoa, kun silmät tottuvat siihen pimeään, niin ääriviivat alkavat jollakin tavalla hahmottua. Niin, kristiinaulittava Kristus siis peitetään pimeään, mutta samalla on käsittämätöntä, että siinä pimeyden keskellä juuri loistaa risti silloin ja loistaa vieläkin evankeliumin kautta ihmeellistä valoa. Ihmeellistä kirkkautta, kaikkein ihmeellisintä, mitä maailman kaikkeudessa on. Juuri evankeliumi Kristuksen rististä kertoo siitä, kuinka Jeesus meni syvyyteen, kulki läpi kaiken pimeyden ja valmisti myös meidät kulkemaan oman elämämme suurien pimeyksien läpi. Tämä merkitsee sitä, että me saamme luottaa täysin Kristukseen, joka on ollut näissä meidänkin oman elämän pimeyksissä ennen meitä ja kantanut ennen meitä meidän syntimme. Eikä pimeys kaikkine voimineen voi meitä sen tähden vahingoittaa. Juuri sen tähden voi jokainen unohdettu ja hylätty pieni ihminen kohdata Jumalan armon keskellä oman elämänsä suurinta pimeyttä. Ei siis jossakin juhlahetkessä tai tunteiden valtavissa huumissa, vaan siellä keskellä
oman elämän pimeyttä, turmelusta ja syntiä. Mehän joudumme tietenkin helposti suureen hätään ja paniikkiin, kun ahdistukset alkaa kietoa meidän mieltämme ja kovenevalla otteellaan tarttuvat meihin. Me huudamme Herraa avuksemme, mutta saattaa olla niin, että ainakin tuntuu siltä, että Jumala ei ollenkaan kuule meitä eikä millään tavalla vastaa meidän huutoomme. Ahdistus sitten syventyy ja pian me olemme täydellisessä pimeydessä. Olemme sellaisessa tilassa, josta me emme ymmärrä mitään. Emme näe mitään, emmekä tunne mitään. Mikä ei liikahda. On vain ahdistava huuto, se sama huuto, mikä Jeesuksellakin oli. Jumalani, Jumalani, miksi hylkäsit minut? Se on aito huuto, aito kysymys, mihin ei Jeesuskaan vastausta koskaan saanut, tai koskaan, mutta ei saanut silloin ristillä. Myöhemmin kyllä sai. Myös meidän huutoamme seuraa useimmiten vain täydellinen vaikeneminen ja hiljaisuus. Ja sitten kun me olemme tässä ahdistavassa pimeydessä, niin siellä alkaa syntyä sitä oikeaa uskoa. Sitä oikeaa ja aitoa uskoa, mikä tarttuu kiinni Kristukseen ilman sitä, että se tulee kokemisen tai näkemisen kautta. Se on uskoa, joka tulee uskon kautta. Sen uskon, jonka Jumala vaikuttaa itse omasta tahdostaan meissä omalla tavallaan. Ja tämä usko sitten tarttuu kiinni Kristukseen kokematta ja näkemättä. Ja kun Jumala on saanut tehtyä työnsä, mikä sillä kertaa on aina sitten jotenkin valmistunut, tämän merkillisen työnsä pimeydessä, niin sitten Kristuksen kirkkaus taas alkaa kohta valaista mieltämme. Ensimmäisen korinttolaiskirjeen 6. luvussa, toisessa luvussa, jakeessa 6-10, Paavali viittaa tähän merkilliseen, paradoksaaliseen Jumalan työhön. Kuitenkin me puhumme viisautta täydellisten seurassa, mutta emme tämän maailman viisautta, emmekä tämän maailman valtiasten, jotka kukistuvat, vaan me puhumme salattua Jumalan viisautta, sitä kätkettyä, jonka Jumala on edeltä määrännyt ennen maailman aikoja meidän kirkkaudeksemme. Sitä, jota ei kukaan tämän maailman valtiaista ole tuntenut, sillä jos he olisivat sen tunteneet, eivät he olisi kirkkauden Herraa ristiin naulinneet. Vaan niin kuin kirjoitettu on, mitä silmä ei ole nähnyt eikä korva kuullut, mitä ei ole ihmisen sydämeen noussut ja minkä Jumala on valmistanut niille, jotka häntä rakastavat. Mutta meille Jumala on se ilmoittanut henkensä kautta, sillä henki tutkii kaikki, Jumalan syvyydetkin. On selvää, että pimeys sinällänsä, pimeys ja syvyys ovat sielun vihollisen ominta aluetta. Ne on sitä aluetta, mikä sielun viholliselle on Jumalan suuressa järjestelmässä suotu, annettu, tarkasti rajattu reviiri. Tästä syvyydestä puhutaan ilmestyskirjassa muutamissa kohdissa, 9. luvun alussa, siitä kuinka syvyyden kaivo avataan ja saatana pääsee tekemään viimeiset vihutyönsä. Ja myös ilmestyskirjan peto nousee syvyydestä. Mutta koska Kristukselle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä ja koko luomakunnassa, on hän todellisuudessa myös kaiken syvyyden hallitsija. Ja Raamatun opetuksen kautta siis tällaiset asiat, jotka meidän mielestä on jopa mahdoton hyväksyä, ja jos me niitä on meidän elämässä, niin ne on sellaisia, että me emme koskaan kehtaa niistä enää ikinä kenellekään puhua. Ne on kuitenkin olleet kaukaa, tällaista Jumalan salattua viisautta meidän kirkkaudeksemme.
tätä viisautta, joka osaa tehdä näin käsittämättömiä, meidän kannalta aivan käsittämättömiä asioita, joita me emme voi hyväksyä, kutsutaan Jumalan syvyyksiksi. Mä tahtoisin sanoa, että Jumalan suurin syvyys on Kristus. Kristuksen tie Jumalan rakkauden evankeliumissa, kun hän kulkee läpi kaiken pimeyden ja syvyyden pohjimmaiseen pohjaan saakka. Vielä nytkin on helppo nähdä ja tiedämme sen, että kaikki pahuuden ja turmeluksen voimat pyrkivät painamaan onnettomia ihmislapsia sinne syvyyteen ja pimeyteen. Mutta yhä vielä myöskin Jumalan henki liikkuu suurien syvyyksien päällä etsien alas painettuja, nöyryytettyjä ja rikki revittyjä ihmisiä, joita mekin olemme ainakin suuri osa meistä. Pimeys lisääntyy lopun lähetessä, mutta vieläkin juuri siellä, missä ihminen itse on autio ja tyhjä, ja missä pimeys on syvyydessä kamppailevan ihmisen päällä, siellä liikkuu myöskin Jumalan henki. Sillä sellaista on Jumalan rakkaus. Roomalaiskirjeen 8. luvun jakeessa 35-37 Paavali kirjoittaa: kuka voi meidät erottaa Kristuksen rakkaudesta? Tuskako vai ahdistus vai vaino vai nälkä vai alastomuus vai vaara vai miekka? Niin kuin kirjoitettu on, sinun tähtesi meitä surmataan kaiken päivää, meitä pidetään teuraslampaina. Mutta näissä kaikissa me saamme jalon voiton hänen kauttansa, joka meitä on rakastanut. Ja niin kuin Paavali sanoo tässä, että hän ei sano, että näistä kaikista saamme jalon voiton, vaan me saamme näissä kaikissa jalon voiton. Juuri niiden asioiden ollessa, tai kun me olemme niiden asioiden sisällä, siellä ilmestyy meille Jumala eri tavalla. Tavalla, jota ei kukaan haluaisi, ja Jumalan täytyy se tehdä meidän hyväksemme, oman suunnitelmansa mukaan kullekin. Vanhassa testamentissa, tai vanhan testamentin laissa on sellainen ihana kohta, joka kertoo siitä, kuinka suuren juhlan alussa, kun koko talo pitää puhdistaa, niin kaikki astiat on tulella puhdistettava. Mutta ne astiat, jotka ei tulta kestä, niin niitä ei tarvikaan tulella puhdistaa, ne pestää vain kuumalla vedellä. Jumala tietää täsmälleen, mitä hän on meille kullekin antamassa. Ja siksi meidän ei kannata meidän omia ahdistuksia ja vaikeuksia ja syvyyksiä jotenkin jakaa muiden kanssa sillä lailla, että verrataan, kellä nyt tässä on jotakin enemmän kuin toisella. Me saamme kaikki sitä juuri niin paljon, että ahdistus on oikea ahdistus. Eli se on silloin liian suuri, että me voimme sitä ikään kuin koskaan hyväksyä. Se on liian suuri siihen, että meillä on mitään mahdollisuutta siitä päästä. Eli Paavali kertoo, että että Jeesus ei ota pois ahdistuksia, mutta hän kulkee meidän kanssamme niiden läpi. Nämäkin ovat siunauksia syvyydestä Jumalan lapsen iankaikkiseksi parhaaksi. Ja mitä ne sitten meidän itse kunkin kohdalla tarkoittaa, se me ehkä näemme taivaassa, jos on tarpeellista. Tällaisia asioita ei enää nähdä. Tuskin. Siellä katsotaan Jeesusta ja siihen kuluu yhden iankaikkisuuden aika. Sitten Paavali jatkaa seuraavassa jakeessa: sillä minä olen varma siitä, ettei kuolema, eikä elämä, ei enkelit, eikä henkivallat, ei nykyiset, ei tulevaiset, ei voimat, ei korkeus, eikä syvyys, ei mikään muu luotu voi meitä erottaa Jumalan rakkaudesta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa, meidän Herrassamme. Mä luulen, että Paavali on saanut, tämä ei ole mitään teologista
teologista tekstiä nyt, mitä puhun, tai ihan omaa ajatusta. Mä ajattelen, että Paavali on saanut tämän ilmoituksensa kolmestakin lähteestä. Vanhan testamentin kirjoituksista, taivaskokemuksista, mitä hänelle annettiin, sekä omista kokemuksistaan, joita hän on joutunut kokemaan siksi, että hän voisi meitä lohduttaa. Ne on siis meidän hyväksemme. Hän sanoo, että eivät henkivallat voi erottaa Jumalan rakkaudesta. Nykyään puhutaan paljon henkivalloista. Mutta mistä Paavali tietää, että näin on? Eikö juuri siitä, että Jumala on antanut hänen omaan lihansa kiusallisen, ahdistavan, raastavan pistimen, saatanan enkelin, rusikoimaan häntä? Ja tämä on taas sitä Jumalan salattua viisautta meidän kirkkaudeksemme. Juuri siksi meidän ei tarvitse oudoksua niitä vaikeita ja ahdistavia hetkiä, mitä Jumala meille sallii. Niissä on aina kätkettynä siunaus. Siunaus, jota ei voi muulla tavalla saada. Syvyys, joka tuo evankeliumiin aivan uuden ulottuvuuden. Meistä tosi näyttää siltä, että ne tulee suoraan pimeyden voimista, mutta niidenkin takana on aina Jumala. Jos meidän elämämme on tunteiden tasolla hyvin kaukana Jumalasta, ja myös tosiasiat elämässämme ovat alapuolella kaiken arvostelun, niin me Jumalan lapsinakin saatetaan helposti ajatella, että tämä pimeys ja ahdistava elämän todellisuus on seurausta siitä, että minä olen niin suuri syntinen ja surkea ihminen. No se minä olen, mutta en kuitenkaan pane näitä yhteen. Ja jos minun rukouksiani ei kuulla eikä vastauksia anneta, niin minusta alkaa helposti tuntumaan, että Jumala on minut hylännyt siksi, että minä olen liian suuri syntinen. Ja sitten ajatukset vievät yhä alemmas. Tosi on, että en ole jaksanut kilvoitella uskossa yhtä hyvin kuin näyttävät nuo naapurin uskovaiset tekevän ja nuo kokouksissa kulkijat, jotka näyttävät aina niin onnellisilta ja autuailta. Olen täysin alamittainen Jumalan valtakuntaan. Ja sitten edelleenkin mennään yhä alemmas. Ei Jeesuskaan kehtaa näyttäytyä tällaisen rosvon seurassa. Ja niin edespäin. Ja näille sielun vihollisen ja oman turmeltuneen alitajunnan syytöksille ei ikinä tule loppua. Ne jatkuu vaikka kuinka pitkälle ja ne kietoo ihmistä yhä enempi epäuskoon, epätoivoon. Ja sitten me ajattelemme helposti, tai moni on ajatellut, että meidän tilamme on sellainen, että Jumalakaan ei voi tulla meidän luoksemme enää. Eikä meidän omat rukoukset enää pysty kohoamaan hänen luokseen. Tällaisessa tilassa toiset ovat jättäneet Jeesuksen. Toiset taas ovat löytäneet Jeesuksen sieltä keskeltä pimeyttä. Ja eikö ole lohdullista tietää, että ei Jumalan tarvitse tehdä jotakin suurta operaatiota, jolla hän pystyy murtautumaan takaisin läpi meidän elämäämme. Massiivisen pimeyden läpi. Ei tarvi, koska Jeesus on jo siellä. Hän on sama Jeesus keskellä suurinta valkeutta ja synkintä pimeyttä. Ja varsinaisesti juuri siellä pimeässä syvyydessä loistaa risti kaikkein kirkkaimmin. Siellä on suuri kirkkauden ja anteeksi antamisen hetki, ja silloin me näemme, kun Jeesus sitten kääntää tai valottaa pikkusen omia kasvojaan, niin silloin me näemme, että hän on ollut tässä koko ajan vierelläni. Minua henkilökohtaisesti suuresti on siunannut virsikirjassa oleva Lars Stenbeckin virsi numero 288. Koko virsi, mutta siinä viimeisissä sanoissa minun mielestä puhutaan juuri tästä. Silmiisi katson, Jeesus,
Jos tuomionkin kuulisin, niin katson hyljättynäkin silmiisi helliin, Jeesus. Jumalan pelastustyö ei Uuden liiton lapsille ole sellainen, että jotenkin tällainen hyvin mustavalkoinen ja konkreettinen, että ensin on pimeää ja sitten tulee valosaa, kun älytään painaa jostakin valonapista. Eikä siis sellainen, että Jeesus tulee sinne Kokkolan kirkon katolle huutelemaan ohjeita, kuinka päästään pois syvyydestä. Ei, vaan hän on jo siellä pohjalla syvyydessä ja siellä me hänet kohtaamme. Ja tämä kohtaaminen on suuri ja arvokas. Autuas se, joka suuren Jumalan armosta saa näitä syvyyksiä kokea ja niiden läpi käydä. Jos meidän elämämme on tunteiden tasolla sellainen kuin tuossa kerroin, ja me olemme siellä pimeydessä, niin me voimme sieltä nähdä tuo valo, joka loistaa Kristuksen evankeliumista, niin kaikkein kirkkaimmin. Johannes 1.5 sanookin, että valo loistaa pimeydessä ja pimeys ei ole saanut sitä valtaansa. Tämä tarkoittaa sitä, että pimeys ei voi koskaan sammuttaa tai tehdä tyhjäksi Kristuksen evankeliumia, mutta juuri tässä pimeydessä me voimme nähdä valon kaikkein kirkkaimmin. Juuri niin kuin profeetta sanoo, Jesaja 9. luku 2. jae, kansa, joka pimeydessä vaeltaa, näkee suuren valkeuden, jotka asuvat kuoleman varjun maassa, niille loistaa valkeus. Ja se lohdutus, joka näissä pimeyksissä ja näissä vaikeuksissa hyvin usein meille annetaan, niin mä voin omasta kokemuksestakin kertoa, koska mä oon ollut monta kertaa tällaisissa syvissä, hyvin pitkissä ahdistuksissa. Se valo yhdessä hetkessä, kun se käännetään päälle, niin se poistaa kaiken ne kärsimyksen, kaiken sen ahdistuksen. Ja sen jälkeen on vain kiitos. Vain kiitos. Muistan erään sellaisen tapauksen, jonka haluaisin teille kertoa. Olin syvällä tällaisessa kuvaamassani pimeydessä ja sitä oli kestänyt jo kauan, sitä oli kestänyt jo vuosia. Olin ahdistunut ja apaattinen ja elämä tuntui täysin turhalta. Minkäänlainen yhteys Jumalaan ei toiminut mitenkään. Olin peruuttanut puheitani, koska en kokenut enää mitään, enkä tuntenut mitään. Välillä yritin lukea Raamatusta jotain, mutta nämä sanat ei koskaan koskettanut millään tavalla. Ja usein puhelin Herralle, mutta en koskaan, tai se oli semmoista yksin puhelua, josta koskaan en saanut mitään takaisin. Ja kerran sitten sanoin mielessäni Jumalalle näin, että katso nyt, sinun sanas on mulle täysin kuollutta. En voi enää ikinä mennä puhumaan muille rakastavasta Jumalasta. Mä oon varma siitä, että Raamatussa ei edes ole sellaista kohtaa, mikä voisi minua tässä tilanteessa millään tavalla auttaa. Mä olin tämän mielessäni sanonut, siis vuosikausien ahdistuksessa, niin silloin joku sanoi mulle hyvin hiljaa. Lue sivulta 765 jae 13. No se ei millään tavalla säväyttänyt, mutta aukasinpa Raamatun 765, se on Vanhan testamentin puolella siis, ja se aukeni korkean veisun luvusta 7 jae 13. Mitäs siinä sanotaan? No mä tiedän, että kun mä kerron tällaisia asioita, niin ne eivät toista kosketa samalla tavalla kuin sitä, joka on ahdistuksessa. Mutta kuitenkin tämä on Raamatun sanaa, eikä se ole tarkoitettu vain minulle, vaan se on tarkoitettu ehkä juuri sinulle, joka olet ahdistuksessa, vaikeassa. Ja ajattelet, onko Jumalalla sulle mitään käyttöä.
Lemmenmarjat tuoksuavat ja oviemme edessä kasvavat kaikkinaiset kalliit hedelmät, uudet ja vanhat. Sinulle, rakkaani, olen ne säästänyt. Tuota hetkeä en kyllä ikinä unohda. Mun tämmöiset syväjäädytetyt tunteet, niin ne suli samalla hetkellä. Ja käsitin, kuinka äärettömän rakas olen hänelle, Jeesukselle. Mä tajusin silloin sen, että ei Jeesus ole ollut mun luotani pois. Hän on ollut koko ajan siinä. Ja sitten hän ihan yhtäkkiä ystävällisesti tulee ja sanoo vähän samalla tavalla, niin kuin sanoi Elialle, kun Elia oli paossa Iisebelia ja siellä Horbin vuorella sulkeutunut pimeää luolaa. Ja sitten Jumala tulee ja sanoo ihan muina miehinä, Elia, mitä sinä täällä teet? Joku tämmöinen tunne oli jotenkin äärettömän rakastava. Hän oli ollut kanssani ja antanut mun kulkea pimeässä hänen kanssaan, sillä hän tahtoi saada minustakin ressukasta hedelmää, uutta ja vanhaa. Ja sen jälkeen mä murruin ja itkin kauan. Ja onneksi nyt pystyn hillitsemään pahimmat kyyneleet. Jumala suorastaan asuu ihmisen oman heikkouden ja murjotun elämän keskellä. Profeetta julistaa tämän sanoman näillä sanoilla. Jesaja 57:15. Sillä näin sanoo korkea ja ylhäinen, jonka asumus on iankaikkinen ja jonka nimi on pyhä. Minä asun korkeudessa ja pyhyydessä ja niiden tykönä, joilla on särjetty ja nöyrä henki, että minä virvoittaisin nöyrien hengen ja saattaisin särjettyjen sydämet eläviksi. Tämä ei ymmärtääkseni tarkoita sitä, että niin kuin kaavamaisesti ajatellen Jumalalla olisi kaksi eri asuntoa, toinen jossain korkeudessa ja ylhäällä ja toinen täällä alhaalla särjettyjen, ruhjottujen ja alaspainettujen ja rikkirevittyjen ihmisten luona. Vaan sitä, että hän vain on läsnä jokaisena elämäni hetkinä, olinpa korkeudessa tai syvyydessä, olipa valosaa tai pimeää. Siksi ei sinukaan tarvi enää pelätä, vaikka pimeys onkin synkkänä ympärilläsi, koska myös Jumala asuu siellä. Jerusalemin temppelin pyhin paikka on kaikkein pyhin. Se on täysin pimeä huone, mihin ei minkäänlainen valonsäde päässyt. Ensimmäinen kuningasten kirja 8. luku kertoo siitä, kuinka Salomo rakensi temppeliä Herralle. Ja niin kuin Salomo sanoo jakeessa 12, Herra on sanonut tahtovansa asua pimeässä. Ja meidän ihmisten elämässä on hyvin usein juuri tämä myöskin hengellisenä tosiasia. Kun suuri Jumala kohtaa ihmisen, niin se tapahtuu suuressa pimeydessä ihmisen kannalta. Tämä pimeys ei tietenkään ole enää konkreettista niin kuin Mooseksen aikana, kun Mooses astui Horebin vuorelle kohtaamaan Israelin Jumalaa. Pimeys on tässä hengellinen käsite. Kun Jumala kohtaa meitä, silloin meidän oma hengellisyytemme pimenee täydellisesti ja jää vain syntisyys. Johannes 1:5 sanoo, ja tämä on se sanoma, jonka olemme häneltä kuulleet ja jonka me teille julistamme, että Jumala on valkeus ja ettei hänessä ole mitään pimeyttä. Jumalassa ei ole pimeyttä, mutta meissä on. Ainoa valo, mitä meissä voi ikinä olla, loistaa ainoastaan Kristuksesta itsestään. Hän on maailman valkeus. Me ihmiset olemme itsessämme maailman pimeys ja asumme syvyydessä. Ilman Kristusta me olemme juuri sellaisia. Ja Kristuksen kanssakin me itsessämme olemme juuri sellaisia. Eikä Jeesus pelkää tulla meidän pimeyteemme. Kun me sorrumme syntiin, niin ei Jeesus silloinkaan väisty meidän viereltämme hetkeksikään. Ei hän meitä häpeä silloinkaan. Jos häpeäisi, niin hän olisi jo poistunut kaikkien meidän elämästä. Sellaiset uskovat, jotka eivät ole vielä koskaan uskaltaneet hyväksyä omaa pimeyttään,
usein pelkäävät, että Jeesus jättää heidät heti, kun synti tulee liian suureksi. Mutta Raamatun mukaan näin tekee vain palkkapaimen. Hyvä paimen ei pakene. Ja minkä tähden Jeesus jättäisi meidät silloin, kun me kaikkein eniten häntä tarvitsemme? Ehkä joku on ajatellut, että puhun nyt tässä hyvin rajoitetusti ja yksipuolisesti, kun puhutaan pimeydestä ja syvyydestä, että eikö pitäisi pyrkiä aina kohti valoa ja ylentyä kohti korkeutta, päästä vapaaksi ahdistuksista, jos vaan joku kertoisi millä tavalla. No nämä on niitä meidän luonnollisia ajatuksia, eikä mun mielestä niistä tarvitse samalla tavalla opettaa. Siis sitä taas tarvitsee opettaa, että me uskaltaisimme kulkea näiden syvyyden siunauksien läpi Kristuksen kanssa. Me tarvitsemme siunauksia ylhäältä, mutta myös alhaalta. Kaiken tämän raadollisen elämän keskellä on parasta luottaa Jumalaan samalla tavalla kaikissa elämän tilanteissa, oli ne mitä tahansa. Oli ne joko hyviä tai pahoja, niin aina samalla tavalla antautua hänen tekojensa kohteeksi. Jos sinun haavasi ja heikkoutesi estävät sinua nousemasta ylös, niin iloitse sitten siitä, että saat olla alhaalla, pimeässä. Sillä siellä opitaan tuntemaan kaikkein läheisimmin isän sydän ja Kristuksen haavat. Jaakob, joka rukoili Joosefille näitä siunauksia ylhäältä ja alhaalta, oli itsekin saanut niihin tutustua. Jumala oli ilmestynyt hänelle ainakin 2 kertaa ennen kuin hän meni Laabanin luokse ja oli antanut hänelle suuret lupaukset. Jaakob eli kuitenkin varsin kevytmielistä elämää ja oli jo nuorena huijannut Eesauta ja varsin vakavassa asiassa. Ja enonsa Laabanin luona, kun Laaban huijasi Jaakobia, niin Jaakob huijasi ainakin samalla mitalla takaisin. Paetessaan sitten lopulta enoaan hän sai kuulla viestin, että Eesau oli tulossa häntä vastaan 400 miehen armeija mukanaan. Ensimmäisessä Mooseksen kirjassa 32.7 sanotaan tästä hetkestä, silloin valtasi Jaakobin suuri pelko ja ahdistus. Ahdistuksessaan hän rukoili Jumalaa pelastamaan hänet Eesaun käsistä. Hän teki kaikki valmistelut tuon asian suhteen niin kuin ihminen voi tehdä. Siis niin kuin mekin omassa tilanteessamme teemme, me yritämme kaikki asiat saada järjestykseen niin hyvin kuin vaan ihmisenä voimme. Eli tämä Eesaun kosto siitä, että Jaakob oli huijannut esikoisuuden häneltä, oli kuitenkin vain hänen pelkonsa inhimillinen puoli. Ja näin meidänkin ahdistukset kohdistuu yleensä joihinkin tämän elämän asioihin. Voi kauheaa, jos mulle tapahtuu nyt näin ja näin. Mutta me emme ole silloin sillä akselilla, jossa puhutaan Kristuksesta ja meistä. Todellisuudessa Jaakobia ahdisti se suuri kohtaaminen Jumalansa kanssa oli vielä tapahtumatta. Jäätyään yksin sitten Jabok-virran toiselle rannalle, tämä ahdistus hyökkää konkreettisesti Jaakobin kimppuun. Ja siitä kerrotaan siellä 32-24. Ja Jaakob jäi yksinänsä toiselle puolelle. Silloin painiskeli hänen kanssaan muuan mies päivän koittoon saakka. Ja kun mies huomasi, ettei hän voinut häntä voittaa, iski hän häntä lonkkaluuhun. Niin, että Jaakobin lonkka nyrjähti hänen painiskellessaan hänen kanssaan. Ja mies sanoi, päästä minut, sillä päivä koittaa. Mutta Jaakob vastasi, en päästä sinua, ellet siunaa minua. Ja hän sanoi, mikä on sinun nimesi? Hän vastasi, Jaakob. Silloin hän sanoi, sinun nimesi älköön enää olko Jaakob, vaan Israel, sillä sinä olet taistellut Jumalan ja ihmisten kanssa ja voittanut. Tässä on meille itse asiassa aivan ihana ohje, kun ahdistus tai pimeys valtaa meidät.
me saamme alkaa painia Jumalan kanssa. Emme sen ahdistuksen kanssa, vaan Jumalan kanssa. Me voimme, tai meidän kannattaa ikään kuin päästää katseemme irti siitä ahdistuksesta ja alkaa etsiä Herraa, etsiä Jeesusta ja keskustella hänen kanssaan. Ja sanoa sitten sen pimeyden keskellä, ikään kuin, tai jotenkin rukoilla sen pimeyden keskellä niin kuin sitä, että Herra, tee työsi, minkä sinä olet ajatellut antaa minulle. En päästä sinua aina, kun siunaat minua. Ahdistus voi kyllä iskeä meitä. Meistäkin voi tulla monella tavalla sen jälkeen ontuvia. Voi tulla pilkan ja ivan kohteita. Jaakob sai ristinsä ja Jumalan siunauksen. Ja se mekin saadaan tämmöisessä tilanteessa. Ne ovat aarteita meidän elämässämme. Kerron vielä, aikani loppuu. Kerron vielä tämmöisen yhden näyn, jossa on kertonut sitä jossakin aikaisemminkin. Jotkut on sen kuullut, mutta se kuvaa niin hyvin tätä aihetta, jota mä oon koettanut käsitellä. Seisoin suuressa huoneessa, jonka keskellä oli, se oli tämmöinen niin kuin näyttelyhuone, vähän niin kuin tämä huone olisi ollut, ja siellä se oli tämmöinen taidenäyttely, siellä oli valtavan suuria taideesineitä. Yksi oli semmoinen noin 3 metriä korkea hopeoitu, hopeapäällysteinen kiiltävä malja, siis tämmöinen maljakon muotoinen. Ihailin sen kirkasta hopeoitua pintaa, joka kiilteli niin tavattoman kauniisti. Ja silloin musta tuntui siinä äkkiä, että hetkinen, että tuollaisena, niin kuin tuo malja on tuossa, niin varmaan ihmiset näkevät minunkin elämäni. Kun he näkevät vain ulkokuoren. Katsoin siinä niin kuin itseäni sellaisena, kun muut sen näkivät, kauniina ja kiiltävänä. Sitten mä lähdin hiljaa kävelemään sen maljan toiselle puolelle. Ja sen maljan kylkeen oli tämmönen, kiinnitetty tämmöinen kouru. Ja se kouru laski sieltä siihen lattialle. Ja kun mä kurkistin siihen kouruun, niin silloin tällöin sieltä juoksi pikkusen vettä. Pisara silloin toinen tällöin, ja mä ymmärsin, että tuo vesi oli semmoista siunausten vettä, jota Jumala oli saanut puristamalla puristettua silloin tällöin mun elämästäni ees pienen pisaran vertaa. Sitten kun mä katsoin korkeammalle, katsoin siihen kohtaan, missä tuo malja liittyi siihen maljakon kylkeen, niin se kohta oli karmean ruma. Se oli niin kuin väkisin runtattu siihen sisään, siihen suuren maljan pintaan. Niin, että sitä halkeamat, ruosteiset halkeamat juoksivat ympärille. Ja mä rupesin itkemään. Mä tiesin, että juuri tässä liitoskohdassa on mun oman elämäni kauheimmat kokemukset ja suurimmat synnit. Ja juuri siitä kohdasta, juuri niiden asioiden kautta Jumala on saanut runtattua tämän pienen siunauksen putkeen. Jumala rakkaudessaan on ottaa meitä käteensä ja murtaa meidän elämäämme toisten ihmisten hyväksi. Jos siis joku kovin murehtii oman elämänsä syvyyksiä ja tragedioita ja kauheuksia, niin tässä on sen kääntöpuoli silloin, kun me ollaan Jumalan kädessä. Hyvin usein erilaiset ahdistukset, epäonnistumiset ja vaikeat synnit ja lankeemukset, niiden tehtävä on murtaa meidän elämämme ja haavoittaa meitä. Ja sitten juuri niihin haavoihin asettuu Kristus kaikkein lämpimimmin asumaan oman rakkautensa kanssa. Jumala tekee tätä murtavaa työtä hyvin usein sairauden ja synnin välityksellä, koska juuri silloin, kun me tarvitsemme Jeesusta eniten, silloin hän on kaikkein lähimpänä. Aamen.
Sinä kannat kotaa raskasta, miksi uuvut sä ristisi alla? Eikö palvelijan mies sovi harteilles, eikö kätesi aurana tuotu? Olet savea maasta murrettu, olet kädessä taitajan parhaan. Älä kapinoi, vaikka se koskekin, sormet tapaavat astiaa taivaan. Kylvä kyynelin siementä puhdasta, itke itkuja itkevän kanssa. Silloin risti ei tunnu raskalta, etkä vaijerra. Selvillä siitä jo minne sinun matkasi päättyvä on. Käytkö taivahan riemuun vai sinne, missä tuska on loppumaton? Veren kautta saat puhdistua. Kutsu soi sulle nyt juuri, vielä armoan hän tarjoaa. Vaikka synteisi määrä on suuri, ristin luona ne pois katoaa. Veren kautta saat puhdistaa. Puhun hohtavan taivaan.
voit juhlahan taivaan. Jeesus kun saapuu kirkkaudessaan. Ota uskossa Jeesus nyt vastaan. Sielun rauhan hän tullessaan tuo. Hengen voiman sä saat taivahastaan, joka uudeksi elämän luo. Veren kautta saat puhdistuksen, puhun hohtavan taivaallisen. Silloin päästä voit juhlahan taivaan. Jeesus kun